Antti Pekola kokoomuksesta esitti, että kun perehtyy fasismin olemukseen ja oppeihin, niin eihän se juuri poikkea osuustoimintaliikkeestä. Pekolan yleisviesti on, että ihmisille ei opeteta riittävästi historiaa ja sen vuoksi he eivät ymmärrä fasismin oppeja. Sanotaan näin, että jos nimenomaan katsoo historiaa eikä oppeja, niin herää varsin valaisevia kysymyksiä siitä, miten ne mustapaitojen väkivaltatouhut sitten olivat, että miten ne sopivat tähän vertaukseen. Ovatko ne sitä osuustoiminnan harjoittamaa sissimarkkinointia? Ja kun näitä vertauksia jatketaan eteenpäin tähän äärioikeistopiiriin, niin onko vertausta jatkaen sitten aamunkoittotapahtumassa 2020 tuoreesti esiintynyt Junes Lokka sitten verrattavissa lähikauppatoimintaan? Antifa, Värisverkosto ja kaikki nämä, niin ne ei ole ihmisiä. Kuolemantuomio niillä. Ja onko Asser Kinnunen Persunuorissa harrastamassa jonkinnäköistä metsätalousmaansiirtotoimintaa? Tämä on tavallaan kiehtovaa, koska tämä Pekolan viesti on aika määritelmällisesti fasismin normalisoimista. Ja tässä on tapahtunut selkeästi jotain aika oleellista, sillä perinteisesti fasismista on haluttu pysyä etäällä hyvinkin erikoisin keinoin. Esimerkiksi nyt muistan sen, että kun minun ajatuksiani on moitittu, niin ties mikä on edustanut fasismia, että Jukka Hankamäki on selittänyt, että naturalismi on fasismia ja Intelligent Designin Expelled-dokumentti syytti, että darwinistit on fasisteja ja natseja ja näin edespäin. Että tätä on yleensä käytetty nimenomaan siihen suuntaan, että fasismi on ongelma. Ja sitten jos fasismi ei ole ollut ongelma tai sitä ei ole haluttu tunnustaa ongelmaksi, niin sitten vastassa on jotain muuta. Esimerkiksi Ylen silminnäkijäohjelma vuodelta 2012, jossa käsiteltiin vastarintaliikettä. Se oli siinä vaiheessa nostanut tämmöistä katuväkivaltaa esille. Ja kun sitten toimittajat oli tehnyt siitä tutkimusta ja kyselivät Halla-ahon suhteesta siihen, niin Halla-aho sitten antoi ymmärtää, että koko järjestöä ei todellisuudessa ole edes olemassa, vaan kyseessä on toimittajien lähdekritiikin puutteesta. Toimittajia vaivaa semmoinen pieni lähdekritiikin puuttuminen ja medialukutaito. Mikä siis on aika erikoista, koska Suomen vastarintaliike on ollut tuossa vaiheessa ja on ollut sen jälkeenkin aika todellinen ja relevantti toimija. Se, että jokin on internetissä, ei tarkoita, että se olisi oikeasti olemassa. Ja siitä on nimenomaan ollut tieto kaikilla, jotka idiootteja eivät, niin on ollut aika selvää, että ne on ollut tosiaan. Että esimerkiksi heidän disauttamien Wikipedistejä päätyi heidän vihollislistalleen, joka sitten vuosi poliisille, ja siitä tuli tämmöinen laiton henkilörekisterikohu, joka oli käytännössä siis luettelo ihmisistä, jotka saavat niskalaukauksen sitten, kun tämä vallankumous toteutuu. Ui vei! On tavallaan kiinnostavaa, että kuitenkin tätä on lähestytty nimenomaan vertausten ja analogioiden ja vastakohtien kautta. Ja tässä on kiinnostavaa just se, että vertaus on relevantti, jos siinä on identtisyyttä tai samankaltaisuutta jollain hyvin oleellisella tavalla. Ja usein tämä perustelu tästä ohitetaan ja viitataan vaan retorisesti molempiin puoliin, jolloin syntyy esimerkiksi sellainen ajatus, että kun on äärioikeisto, niin tasapuolisuuden nimissä täytyy puhua äärivasemmistosta. Seuraava asia, mikä täytyisi kysyä, onko nämä todellakin yhtä suuria? Onko tässä sitten oikeasti samat puolet samanlaisia? Ja tälle on sitten tietysti monenlaisia esiintymistapoja. Ja sanotaan näin, että tämä tämmöinen vastakkain molemmin puolin asettelu on skeptikoiden hyvin yleinen vihollinen. Ja se esimerkiksi luo tämmöistä tasapuolisuusharhaa, koska siinä esimerkiksi on joku vaihtoehtohoitaja, ja sitten hänelle toisena puolena laitetaan sitten tämmöinen lääkäri. Eli lääketiede asetetaan toiseksi puoleksi, ja sitten nämä on niin kuin jotenkin samanarvoisia, ja hyvässä journalistiikassa molempien puolten tulisi kuulua. Ja tämähän johtaa vaan sitten siihen, että tämä vaihtoehtohörhö saa paljon näkyvyyttä, kun hän on jonkun tämmöisen fringen ajatuksen harvoja auktoriteetteja, ja aina kun se toinen puoli pitää päästä asiaan, niin hän on se, joita kuunnellaan. Nyt on yksi tai kaksi spesialistia tässä hörhöliikkeessä, jota sitten kuunnellaan aina.
ja sitten sitä vastaan laitetaan se vaihtuva tyyppi, jolla on oikeaa osaamistakin, mutta jos tämä on sitten isosta poolista haetaan, jolloin ei välttämättä saa kasvua samalla tavalla asialle, ja lopputulos on yleensä hyödyllistä pseudotieteen markkinoinnille, eikä oikeastaan millekään muulle. Ihmisille syntyy sellainen käsitys, että sä voit valita näistä puolista, vaikka oikeasti sä voit valita, että onko sä idiootti vai etkö sä ole, ja siinä ne oli ne valinnat. Muutenkin vertaaminen loogisessa mielessä on aika relevantti. Jos me puhutaan esimerkiksi analogisuudesta, niin silloin puhutaan samankaltaisuudesta ja nimenomaan silloin verrattavien asioiden olisi oltava relevanteilla tavoilla samanlaisia tai muuten tietysti sitä vertailua ei voi tehdä. Mutta koska tässä aina vaan puhutaan toisesta ääripäästä, niin on oikeastaan aika kiinnostavaa katsoa tarkemmin asioita. Kun esimerkiksi Tere Sammanlahti on ihmetellyt, että miksi kun Jalonen tunnustautuu fasistiksi, niin siitä seuraa ongelmia, mutta jos joku ilmoittautuu kuuluvansa kommunistinuoriin, niin siitä ei tule mitään ongelmia. Mikä on siis suoraan se, että hän väittää, että kommunistinuoriin kuuluminen on vakavuudeltaan samanlainen aste kuin fasistiksi tunnustautuminen, mutta hän ei todista tätä missään vaiheessa. Ja tämä on tosi erikoinen logiikka, koska siis mikä tässä on tämä väitetty suhde? Eli jos sä väität, että sä kuulut kommunistinuoriin, niin sä oot heti ongelma. Jalonen on kuitenkin ongelmassa vasta, kun hän tunnustautuu fasistiksi, eikä esimerkiksi siitä, että hän kuuluu persunuoriin. Mikä on relevantti vertauksen kohde? Ja sitten samalla siis, vaikka ne otetaan vain puolueetkin, niin toiset puolueet saattaa olla oikeasti verävämpiä kuin toiset, jolloin siis ongelmalliseen puolueeseen kuuluminen saattaa oikeasti olla niinku relevantimpi tunnustautuminen. Ja sitten kysymys onkin se, että minkä takia Jere Sammanlahti ei vaan rakenna tätä toinen puoli argumentaatiotaan väittäen sitten, että no, joku tyyppi on tunnustautunut, että hän kuuluu RKP-nuorisosiipeen, niin nyt sitten tämä ei johda mitään ongelmaa, jos tunnustautuu tällaiseksi, niin sitten ihminen yhtäkkiä vaikeuksia, jos kertoo, että hän kannattaa Hitlerjugendia. Silleen, no kenties siinä on jotain eroja siinä toimintatavassa. Ja tämä logiikka on kaiken kaikkiaan viehättävä, koska siis mä näen tämän aika kompleksina tämän tilanteen. Esimerkiksi perussuomalaisten ja ääriliikkeiden suhde on nimenomaan se, että perussuomalaisissa on ääriliikehdintää, jota perussuomalaiset piilottelevat ja vähättelevät. Täytyy ymmärtää se, että nykyään yksi ihminen peräkammarista pystyy laittamaan nettisivun pystyyn ja toteuttamaan sen erittäin tyylikkäällä tavalla. Mikä on hyvin eri asia kuin väittää, että kaikki perussuomalaiset olisi ääriliikkeilijöitä. Suhde on suunnilleen sama, jos väittää, että lestadiolaisten pedofiliakohussa oleminen tarkoittaa, että kaikki lestadiolaiset olisivat pedofiileja, vaikka eihän se tarkoita. Se tarkoittaa vasta, että siellä on pedofiileja todennäköisesti jopa ihan sama määrä kuin muissakin. Ja se, mikä lestadiolaisissa on ongelmallista, ei ole se, että siellä on pedofiileja, vaan se on se sen puolueen tai sen ryhmän suhde siihen pedofiliaan, eli sitä on piiloteltu, jolloin meillä on instituutiossa rakenteita, jotka on se ongelma. Ja silloin me voidaan syyttää sitä lestadiolaisjengiä siitä, että ne piilottelee niitä pedofiileja. Jos ne sen sijaan toisi sen ihan saman määrän pedofiileja julkisuuteen ja ajoisi ne poliisille, mitään ongelmaa ei ole. Kysymys ei ole pedofiilien määrä, ei edes pedofiilien yli- ja aliedustus, vaan tämä ryhmän suhde ja suhtautuminen näihin liikkeisiin. Ja tämä on se kiinnostava asia. Ja tästä systeemi vedetään useimmiten siihen, että vasemmisto on jotenkin ääriliike. Eli tämä on erittäin mielenkiintoinen kysymys, tärkeä kysymys, miksi? Ja sitten saman tien esimerkiksi, jos kommunistinuoriin kuuluminen on sama kuin ääriliikkeen, niin miksi sitten sama ei kuulu kokoomusnuoriin? Ja sitten, jos se on sama asia, niin minkä takia persunuoriin kuuluminen sitten ei ole yhtäkkiä automaattinen ongelmiin joutuminen? Eli tämä on hyvin jännä juttu. Koska no, jos me nostetaan tämä pahan maineinen Deringer, niin onhan Schubakiltakin tullut muutama vuosi sitten niitä eugeniikkalausuntojaan. Toki siis tätäkin keissiä hän vähäteltiin aika hauskaan tyyliin, eli Schubak itse esimerkiksi, että monen mielestä hänestä noussut kohu osoittaa, että ihmiset on tyhmiä, koska hänestä ihmiset luulee, että on eugeniikan harrastamista, jos väittää, että koko vastuu lasten kasvattamisesta on vanhemmilla. Totta puhuen se olisi aika erikoista, jos ihminen olisi tosiaan niin tyhmä, että häntä olisi syytetty eugeniikkavaikutteisista tai sosiaalidarvinistisista ajatteluista sen jälkeen, kun hänen eksplisiittinen lausuntosi olisi se, että vastuu lasten kasvattamisesta on vain vanhemmilla. Mutta se Suuba kuitenkaan ei puhunut tästä, vaan hän puhui heikomman aineksen lisääntymisestä. Ja se, että joku väittää, että
heikomman aineksen lisääntymisen ongelmana pitäminen on sama asia kuin, että kasvatusvastuu on vanhemmilla, niin siinä vaiheessa mennään kyllä aika omituiseen logiikkaan. Et jos sä tarkoitat, että kasvatusvastuu on vanhemmille ja sä rupeat valittamaan, että heikompi aines lisääntyy liikaa, niin silloin sun ilmaisussa on jotain ongelmaa ja se ongelma maistuu siltä, että sä oot oikeasti puhunut ääriliikkeilyä ja sun selitykset on niin epätietoisia ja huonoja, että niitä ei osta erkkikään enää niitä sun argumentteja. Näin on Saul Schubakin tämä keissi tavallaan maalattu. Mutta siis keissinä on se, että näitä löytyy kyllä. Siis oikeistolaiselta löytyy näitä ja vasemmistolaiselta löytyy näitä. Mutta ongelma ei olekaan se, että onko siellä ääriliikkeilijöitä, vaan se, että mikä se on se suhtautuminen. Normalisoidaanko tätä väkivaltaa siellä? Eli esimerkiksi nyt sitten voidaan kysyä, että onko sitten esimerkiksi kiistetty, että ääriliikkeitä esimerkiksi ei olisi edes olemassa ja muuta vastaavaa. Tässä vastaamisen ongelmana on aina tosiaan se, että aina voidaan retorisesti väittää, että me ajatellaan laajemmin ja silloin käsitellään molempia puolia, mutta sillä vaiheessa sä implikoit, että sulla on se samanlaisuus tai relevantti samanlaisuus, mutta sun pitäisi silloin todistaa se. Eli jos sä sanot, että mä ajattelen toistakin puolta ja sit sä pistät siihen analogiamyllyyn toisen, niin sun täytyy oikeasti todistaa se, koska muuten se menee siihen, että mä haluan puhua toisistakin puolista, että nyt kun äärioikeistolaiset on fantasioinut tappamisista ja on pitänyt kesäleirejä, jossa ammutaan vastapuolia, ja sitten siitä joku puolustaa, että no se on ihan harmiton juttu, kun eihän siellä oikeasti ammuttu ketään, niin miksi niitä sitten siellä toisella puolella ei ole näitä samanlaisia leirejä? Sulla on se analogiamylly, nämä on samanlaisia, nämä toiset uhkailee väkivallalla ja pitää tällaisia leirejä, toinen puoli ei ole. Jos ne on analogisia, niin miksi näitä eroja on ja miksi niitä eroja on niin pirun paljon? Tämä on se kiinnostava kysymys. Eli aina voidaan retorisesti väittää, että molemmat puolet ja molemmat ääripäät, mutta oikeasti on kysyttävä, että onko ne samanlaiset identtiset ääripäät. Ja jotta sä voit tehdä sen vertauksen, niin sen täytyy olla samanlainen. Ja se vaatii substanssia, koska muuten se menee siihen, että miksi sä puhut tästä Hitlerjugendista, kun kultapessukerhokin niin kuin onko. Se voi verrata sitä kultapossukerhoa, jos ne ei ole samanlaisia. Ja tavallaan silloin se on huono argumentti ja keskustelun pois siirtäminen aidosta ongelmasta. Ja tämä on tavallaan tosi jännää, että ihmiset luulee, että se on tasapuolista ajatella semmoisen tasapuolisuusharhan puolesta, että jos on äärioikeisto, niin sitten on oltava myös äärivasemmisto täsmälleen samalla tavalla. Ja sitten sä rupeat miettimään, että joo, meillä voi olla se vaihtoehtohoito, mutta onko se oikeasti verrattavissa siihen kunnalliseen hoitoon? Jos ei, niin miksi niitä pitäisi käsitellä analogiamyllyssä in first place? Ja se, mitä ainakin itse näen, niin on se, että etnonationalistit ja uusnatsit on aika tiiviisti jatkuvasti yhteydessä pumpahtamassa perussuomalaisista, kun taas kokoomusnuoret ja vasemmisto paljastelee aina silloin tällöin yksittäisiä ääliöitä. Eli me ei törmätä jatkuvasti siihen, että tämä Saul Schubakin eugeniikka olisi sellainen, että kerran kuussa olisi joku kohu, missä kokoomuksesta tulee taas joku eugeniikkakohu. Ei sieltä tule niitä. Siellä on se Saul Schubak niin kuin ainoana. Samoin vasemmistossa ei siellä hirveästi joku se Derringer. Ja me ei tosiaan törmätä siihen, että on joku Ylen haastatteludokumentti, jossa käsitellään Antifaa, ja sitten meillä on siellä joku vasemmiston puheenjohtaja selittämässä, että Antifaa ei oikeasti ole olemassakaan, että se on salaliittoteoria. Ja niin kuin Antifan ja vasemmistopuolueiden kytkös on huomattavasti löyhempi ja huomattavasti vähimmän vahingossa samassa kuvassa jatkuvasti kuin esimerkiksi persujen poliitikot, mikä on kiinnostava asia, koska miksi näitä eroja on, jos niitä laitetaan siihen analogiamyllyyn, koska analogiat toimii vain, jos ne on samanlaisia. Jos niitä eroja on, niin miksi niitä laittaa vertaukseen? Jos fasismin filosofia on kiinnostavaa, niin me voidaan oikeasti miettiä, että mitä tämä niin kuin on. Ja tästä paljastuu semmoinen jännä juttu, koska jos me ruvetaan miettimään, niin on olemassa yksi tämmöinen, millä analogia usein oikeutetaan, ja se on aatehistoria. Mutta aatehistoria on tavallaan yksi heikoimmista tavoista löytää relevanttia samanlaisuutta, koska tavallaan liikehdinnät muuttuu aika paljon, tai sitten ei. Eli tavallaan aatehistoria on toisille relevantimpi, toisille ei. Ja yleisesti voi sanoa, että mitä vahvemmin saa traditiota, traditionalismia, konservatiivisuutta ja perinteitä, niin sitä vahvemmin se analogisuus tuntuu siirtyvän tietenkin, koska siinä vaiheessa haluat pitää niistä opeista kiinni lujemmin. Eli dogmaattiset ja perinteisiin katsovat järjestöt tuppaavat kummuttamaan
relevanttia analogisuutta aatehistoriaansa, mutta sitten taas muut ei välttämättä. Joskus kyllä, joskus ei, ja sitten sun täytyy käsitellä ne erikseen, koska sä et voi pelkästään sanoa, että tässä on tämä aatehistoria, koska se ei tavallaan ole kaikille sama se aatehistorian ja nykysuhteen väli. Ja mun mielestä on kiinnostavaa, että tässä nyt nostettiin esiin just se, että fasismin filosofia vaikuttaa jopa harmittomalta. Ja sitten sille ihmisille ei opeteta tarpeeksi historiaa, kun ne fasismin opit on jotenkin niin harmittomia. Mutta jos me nyt ruvetaan muistamaan, niin mikä on se kuuluisa ideologia, joka on semmoinen, että maineikkaasti sanotaan, että siinä on paljon hyviä ajatuksia, jotka ei toimi elävillä ihmisillä. Että mikä on tavallaan just semmoinen, että harmiton aate johtaa hirveeseen katastrofiin. Ja kyllähän se kommunismi on se aate ihan varmasti, joka tulee kaikilla mieleen, koska se klisee on. Mutta on ihan oikeasti hyvä miettiä sitä vasemmiston aatehistoria. Koska jos me ruvetaan nykyään miettimään, niin mikä se on se, mitä tapahtuu, niin se on se, että kommunistia ja liberaaleja klusteroidaan yhteen. Se on silleen, liberaalit ja kommunismit, niitä pidetään jopa niin kuin identtisinä, jos me ruvetaan puhumaan tällaista arvokonservatiiveista. Että ne niin kuin jotenkin klimpittää ne yhteen ja samaa. Ja tämä on mielenkiintoinen asia, koska liberaalit ja kommunistit on perinteisesti ollut nimenomaan toistensa vastustajia. Ja tässä on hyvä ihan oikeasti vilkaista vasemmiston aatehistoriaa, koska jos me mietitään vaikka homojen kohtaloa ja homojen oikeuksia, niin nykyaikaisesti nykyään moderni vasemmisto on yleisesti ottaen useammin homojen puolella kuin homoja vastaan. Ja voidaan jopa sanoa, että sateenkaari aatteessa on vahva tämmöinen vasemmistolainen alakulttuuri mukana. Ja kun me katsotaan Marxia ja Engelsiä, niin hehän eivät pitäneet homoseksuaalisuutta luonnonjärjestyksen mukaisena asiana. Jos sä luet Marxia ja Engelsiä, niin nehän suhtautuu homoseksuaalisuuteen aina negatiivisesti. Ja jos sä et jaksa lukea niiden kirjoja, niin ei se mitään. Wikipedia-tiivistelmätkin riittää, koska kun me ruvetaan katsomaan pelkästään Wikipedia-tiivistelmiä tästä kommunismin ja homoseksuaalien oikeuden suhteesta, niin Marx ja Engels ei pitänyt homoseksuaalisuutta luonnonjärjestyksen mukaisena, ja Engels vertasi homoja pederasteihin ja syvästi vastustettaviin asioihin, ja homojen oikeudet oli jopa uhka heteroseksuaaleille. Eli tässä mielessä alkuperäisen marxilaisuuden ajatukset on hyvinkin samoja kuin Tapio Puolimatkalla nykyään. Ja sen takia, jos me puhutaan marxilaisuudesta, niin meillä on aika vaikea sanoa, että onko marxilaisuus tuuttamassa homoagendaa. Niin kuin define marxism perinteisen marxilaisuuden mukaan ei, koska jos me määritellään marxilaisuus filosofisesti, aika luonteva tapa on se, että otetaan Marxin tekstit ja katsotaan, mitä Marx sanoo vaikkapa homoista. Siinä vaiheessa voidaan sanoa, että marxilaisuus ei tuuttaa homoaatetta. Sitten vasemmisto on kuitenkin ollut ahkerasti mukana homojen oikeuksissa, kuten näkyy siinä samassa tiivistelmässä, jossa läpikäydään vasemmiston ja homojen oikeuksien suhdetta historiaa eri aikoina. Eli tämä on kiinnostava juttu, koska jos me ruvetaan vetämään aatehistoriaa, ja ruvetaan vetää sinne Neuvostoliiton kauhuihin ja oikeutetaan, että Neuvostoliiton epäonnistuminen on joku todiste, että vasemmistolaisuus ei toimi. Niin se toimii, jos ja vain jos nykyaikainen vasemmisto on analoginen sen vanhan vasemmiston kanssa. Ja mä pidän aika kuvaavana sitä, että mä itse olen tällainen pensille-tyyppinen homojen avioliiton puolustaja. Mä olen oikeistolainen liberaali ateisti. Mä olen enemmän oikeistolainen kuin vasemmistolainen. Mä olen enemmän liberaali kuin kommunisti. Mä oon ateisti. Okei, kommunistit oli ateisteja. Mutta mä olin pitkä agnostikko. Ja jos tämmönen hahmo kuin minä saa jatkuvasti kuulla, että siinä sitä heilutetaan punalippua, niin tajuaa, miten kauas vasemmisto on edennyt niistä alkuperistä. Jos nykyajan vasemmisto on sellaista, että liberaali oikeistolainen saa jatkuvasti kuulla, että sinäpä olet sitten kovasti tämmönen komukka, niin se tarkoittaa sitä, että aatehistorian vetävät yhteydet esimerkiksi nykyaikaisiin arvomaailmoihin on sellaisia, että ne ei ole yhtään analogisia sen perinteisen kommunismin kanssa, koska mun näkemykset liberalismista on suhteellisen klassisia. Mun suhtautuminen yksilöoikeuksiin on hyvin klassista liberalismia. Samoin mun talousajattelu on aika liberaali oikeistoajattelu, tai hyvin klassista oikeistoajattelu.
Ja tässä mielessä on kiinnostavaa, että se vasemmisto on tavallaan muuttunut niin paljon, että ne rupeaa näyttämään multa. Ja tämä tavallaan kertoo, että sä et voi syyttää nykyaikaista vasemmistoa siitä, että ne olisi liian julmia. Ja tähän näkyykin. Ei siellä vasemmisto jää kiinni siitä, että siellä harjoitellaan gulageja uudelleen rakentamista, tai että siellä rakennetaan alayhteisöjä, missä vedetään jotain, että nyt saadaan tänne uusi Siperia, minne voidaan ajaa väärinajattelijat. Sellaisia ei löydy. No vaan niitä persujen kesäleirejä, missä poliittisia vihollisia ammutaan jousella naurettavan huonolla tekniikalla. Ja tämä tavallaan kertoo just siitä, että kun me katsotaan kritiikkiä, ne kritiikit kertoo itse asiassa yllättävän paljon. Siis PR-puheessa voi aina jauhaa paskaa. Jussi Halla-aho voi jossain televisiohaastattelussa jauhaa paskaa siitä, että onko SVL oikea faktuaalinen toimija. Se voi puhua paskaa. Samoin vasemmisto voi puhua paskaa, että ne vihaa väkivaltaa. Jos me katsotaan vastustajia, niin vastustajat yleensä kertoo jotain relevanttia. Jos me katsotaan kritiikkiä, niin nykyaikainen vasemmisto saa moitteita siitä, että heille ihmisoikeudet on korkeampi abstraktiotaso, joka ylittää jonkun tämmöisen kyynisen todellisuuden tajun siitä, että miten nyt ollaan esimerkiksi maahanvyöryn alla. Eli nykyajan punavihreitä ei syytetä siitä, että ne virittää gulageja, vaan sinisilmäisyydestä. Niiden paljastukset ja nolot jutut on sitä, että niillä joku vetää kännissä homovaarissa, tai sitten niillä on joku semmoinen Ganja-renttujen kesäleiri, jossa ne vetää kommunissa liikaa taikasieniä. Mitä liberaaleilla feministeillä on tarjota? Opiskelija elämään nelikymppiseksi, muutama puoliksi kambialainen mukula jalkoihin, paino-ongelma ja nippu bensoreseptejä. Se näkyy just siinä, että nykyajan liberaaleja ja nykyajan vasemmistoa syytetään sinisilmäisyydestä. Tämä kertoo sen, mitä ne on oikeasti, koska ne kriitikot tähtää tavallaan oikeisiin ominaisuuksiin. Ja samoin kun me ruvetaan katsomaan, että miten oikeistoa moititaan, niin ne on hyvin klassisia oikeiston mokia, eli sillä rupeaa nousemaan etnonationalistifasisteja, jotka vähän ammuskelee poliittisia vihallisia erilaisilla aseilla ja rakentelee jotain tuliaseita puolustakseen Tornion rajaa ja mitä kaikkea tässä nyt on viime aikoina tullut vastaan. Niissä kannatetaan perinteitä ja niissä näkyy perinteisiä liikkeitä. Et esimerkiksi se sininen ja musta, mihin ne pukeutuu mielellään, niin sehän on suoraan lapua liikkeeseen vetoavaa juttua ja kaikkea muuta tämmöistä. Siellä kummuttaa perinteet. Ja siellä näkyy, että se analogia siitä klassisesta fasismista nykyaikaiseen fasismiin on hyvinkin sama. Ja ei se pelko ole siinä, että voi kun niillä on huonot arvot, kun ne kannattaa isänmaata. Vaan se on just siinä, että se rupeaa niitä mustapaitoja olemaan, ja ne mustapaidat harrastaa hyvin, hyvin epämiellyttävää sissimarkkinointia. Eli toisin sanoen, kommunismin kohdalla se Neuvostoliiton tuho on vähempi, koska se samanlaisuus nykyiseen vasemmistoon on hyvinkin. Mutta sitten taas fasistien kohdalla se näyttää olevan hyvinkin samanlaisena pysynyt laji. Ja tämä on hirmu kiinnostavaa, koska evoluutiossa tapahtuu joskus sama, eli siellä tapahtuu näitä tämmöisiä muutoksia, ja joskus lajit muuttuu toisenlaisiksi. Jotkut lajit on semmoisia, että ne pysyy pirulauta samanlaisina niin kuin vuosimiljoonista toiseen. Ja tavallaan aatehistoria on vähän niin kuin evoluutioteoria, eli jos me ruvetaan miettimään evoluutiohistoria ja aatehistoria, niin niissä on tämmöinen, missä vaiheessa ne muuttuu erilaisiksi kysymys, joka on tosi relevantti. Ja se, että sä todistat, että jollain on yhteinen kantamuoto, ei vielä tarkoita, että sä voit pistää niitä analogiamyllyyn. Jos me mietitään vaikkapa kilpikonnia, niin kilpikonnat on mallis, joka on pysynyt hyvin samanlaisena. Me voidaan sanoa, että jos se on kilpikonna, nyt se on kilpikonna ollut miljoona vuotta sitten, niin sä voit tehdä niistä relevantteja analogioita. Mutta sitten, jos me otetaan koirat, jotka on siis silleen, että jopa aika monet kreationistit on sitä mieltä, että koirat ja sudet on samasta varamiinista, niin onhan se chihuahua aika erilainen kuin luonnonvarainen susi, ja sen takia chihuahua-kritiikki ei voi perustua siihen, että sä luettelet luonnonvaraisen suden ominaisuuksia ja sitä, että milloin viimeksi susi on syönyt 6-vuotiaan lapsen. Että sitten chihuahuat on riski, kun ne syö lapsia. Silleen ei ihan varmaan joo. Ja tavallaan siis nykyvasemmistolaisuutta voi munkin mielestä tosi helposti liittää naiviuteen ja sinisilmäisyyteen ja siihen, että ihmisoikeuspolitiikka, tämmöinen abstrakti oikeudenmukaisuusfilosofia ajaa kyynisen realismin yli. Ja siinä saattaa olla se, että turvallisuus on se, mistä menee asioita. Mutta sitten toisaalta,
jos sitä ruvetaan liittämään väkivaltaisuuteen ja siihen, miten ne on yhtä vaarallisia kuin joku SVL:n kanssa veljeilevä, joudutaan helposti menemään yksilö Deringeriin tai valehtelemaan olkiukoilla paremmasta väkivallasta Lee Andersonilla niin kuin joku idiootti. Samoin tietysti siis, no me katsotaan sitten äärioikeistoa, niin jopa Schubakkiin voidaan liittää siististi perinteeseen. Eli mä en ole tavallaan yllättynyt, että kokoomuslainen puhuu eugeniikasta. Mutta sitten samanaikaisesti on havaittavissa, että moderni kokoomus on Schubakista huolimatta enimmäkseen hyvinkin globaali ja liberaali liikehdintä, jossa on äärimmäisen harvassa nämä eugeniikkakohut, jolloin tavallaan se aatehistoria on selvästi monin paikoin relevantisti muuttunut, ja tämä Schubak on lähinnä jokin jäänne, jokin semmoinen poikkeus siellä massassa, joka on selitettävissä aatehistorialla, mutta ei silti relevantti. Ja sitten jos me puhutaan niistä harvennushakkuuihmisistä, joilla on semmoisia viestintöjä, että kaikki ei ole edes ihmisiä, jotenka niiden teloittaminen on ihan semmoista, että sen voi sanoa vakaalla äänensävyllä, siinä ei tarvitse edes puhua missään vihassa tai muussa, että se on vaan semmoista asiapuhetta, että tiettyjen ryhmien ihmisyys kiistetään ja niitä halutaan tuhota, niin joo, jotenkin näiden ihmisten paremmasta väkivallasta mielellään vaietaan. Sen sijaan sanotaan, että voi kun on hieno mies, että tällaisia tarvitaan lisääkin. Ja sitten tosiaan, niin sit jos se joku Deringer sieltä tulee, niin on kova kiire derailata aihetta siihen puoleen, siihen kultapossukerhoon. Että kultapossukerhoa voi nyt käyttää tässä vertauksena, koska selvästi samanlaista systemaattista paluuta väkivaltakielen pariin ei ole havaittavissa, niin että nykyajan vasemmisto olisi jotenkin samanlaisessa nostalgioinnissa sen Neuvostoliiton väkivallan suhteen kuin mitä persuilla on sitten vaikkapa Lapuan liikkeeseen ja muihin fasistisiin toimijoihin, niin kuin Mussolini. Ja nyt me ollaan tietysti katteltu tässä, niin no, onhan meillä sitten tietysti tämä alussa mainittu, jossa sitten tämmöinen kokoomusoikeistokin saattaa sitten vähän tarttua tämmöiseen fasismin normalisoitumiseen hyvin erikoisella tavalla, jolla on varmasti yhteydet aatehistoriaan ja täytyy toivoa, että hän jää vain yksittäistapaukseksi, josta ei voi yleistää, mutta sitten jos niitä rupeaa useampiin näkymään tässä vaikka seuraavan vuoden tiimoilla, niin sitten me voidaan nähdä, että kenties se kokoomuskin on muuttunut sitten perinteisemmäksi tältä osin. Mutta joo, aina kun vertaa samanlaisiksi asioiksi samanlaisia, ne pitäisi todistaa samanlaisiksi. Jos tätä ei tee, niin sitten on vähän niin kuin hoopo. Ja tämä ei tosiaan vaadi mitään kauhean vaikeaa logiikkaa tämän tilanteen ymmärtäminen. Perusinduktion, induktiivinen päättely, perusanalogia-argumentaation käyttäminen ei pitäisi olla liikaa vaadittu ihmisiltä nykyaikana, mutta ilmeisesti on. Aivan liian vaikeaa on.